Miten muutos kohti hiilineutraalimpaa yhteiskuntaa kohtelee eri kuluttajia, riippuu hyvin paljon siitä, miten sitä tästä eteenpäin toteutetaan. Me kuluttajat asumme hyvin eri tavalla, eri paikoissa, meillä on erilaisia perhekokoja ja erilaisia energian tarpeita. Meillä on hyvin erilaisia tulotasoja ja meillä on hyvin erilaisia lähtökohtia, mitä tulee motivaatioon ryhtyä esimerkiksi energiaremontteihin. Ihmisillä on myös hyvin erilaisia tottumuksia, joiden muuttaminen saattaa olla hankalaa. Motivaatiosta sanottakoon vaikka se, että syrjäseudulla vanhassa talossa, ja ehkä vielä tässä esimerkissä asukaskin on hyvin iäkäs, niin motivaation löytäminen energiaremonttiin saattaa olla hyvin hankalaa. Kaikki nämä erilaiset yksittäiset seikat, ihmisten erot on pystyttävä ottaa jollain tavalla huomioon tästä eteenpäin ja kohdentaa niitä toimia erilaisiin ihmisiin eri lailla. Kuluttajien asenteita hiilineutraaliin siirtymään energiassa on tutkittu paljon muun muassa energia-alan itsensä toimesta sekä Motivan toimesta. Näistä tutkimuksista käy ilmi, että sopimuksen hinta, palvelun saatavuus, palvelun jatkuvuus ja sopimuksen mahdolliset muutokset ovat tärkeimpiä tekijöitä sähkösopimusta valittaessa. Noin 1/5 kuluttajista ilmoitti, että energiasopimuksen tärkein ominaisuus on sopimuksen energian tuottamisen tapa. Toisaalta, mikä on positiivista, niin myös tutkimuksissa on käynyt ilmi, että vain 6% kuluttajista ei kiinnosta ollenkaan oman energiankulutuksensa vaikutukset, eivätkä heillä sitten energian tuottamistapa vaikuta siihen, minkälaisen energian muodon he valitsevat. Jos taas puhutaan energiaköyhyydestä, niin Suomi on Euroopan maihin verrattuna aika keskiluokkaa siitä, että mitä kuluttaja tai kotitalous maksaa energiankulutuksestaan. Nyrkkisääntö on aika lailla se, että 1/3 on sähköä, 1/3 siirtoa ja 1/3 veroja. Energiaköyhyydellä taas eurooppalaisessa kontekstissa tarkoitetaan sitä, että kuluttaja ei syystä tai toisesta pysty saamaan välttämättömiä sähköpalveluita. Energiaköyhyys johtuu yleensä energian korkeasta hinnasta, alhaisesta tulotasosta ja ehkä mahdollisesti yhdistettynä vielä syrjiviin käytäntöihin markkinoilla. Työ- ja elinkeinoministeriön mukaan Suomessa ei juuri esiinny tällä hetkellä energiaköyhyyttä, ja komission tutkimukset osoittaa samaan suuntaan, että noin 4% suomalaisista kokee hankaluuksia pitää asuntonsa riittävän lämpimänä. Se, että Suomessa ei välttämättä esiinny tällä hetkellä suurta määrää energiaköyhyyttä, ei tarkoita sitä, etteikö me siihen pitäisi jo tässä vaiheessa keskittyä. Energian hintojen noustessa on suuri riski siihen, että energiaköyhyydestä tulee myös suomalainen ilmiö. Suomessa onneksi loppukädessä sosiaaliturvajärjestelmä tulee tueksemme, jos vaikka energialaskuun ei löydy varoja. Lisäksi on hyvä tietää, että sähkömarkkinalaissa sanotaan, ettei kuluttajalta saa katkaista sähköjä 5 viikkoon siitä, kun sähkölasku jää rästiin. Lisäksi samasta laista johtuu, että mikäli asuntoa lämmitetään sähköllä, ei kylminä kuukausina saa katkaista sähköjä, vaikka lasku jäisikin rästiin. Näin kuluttajia suojataan jo nyt tietyllä lailla energiaköyhyyttä vastaan. Ehkä kattavin suomalainen selvitys oikeudenmukaisesta siirtymästä ja energiaköyhyydestä löytyy vuoden 2021 Suomen ilmastopaneelin raportista. Ja jos aihe kiinnostaa, niin siihen kannattaa ehdottomasti perehtyä. Pakko ei ole tässä paras motivaattori. Kuluttajia tulisi kannustaa ja kompensoida hiilineutraaliin toimiin. Kuluttajia ei myöskään saisi syyllistää. Syyllistämällä aiheutetaan vastareaktioita, jotka eivät varmastikaan ole haluttuja. Motivan tutkimuksista käy ilmi, että erityisen epäreiloksi keinoksi koetaan toimet, jotka johtavat siihen, että lämmityksen, sähkön ja polttoaineen hinta kallistuu merkittävästi. Nämä on siis ehkä keinoja, joita tulisi jollain tasolla välttää. Toimivaksi havaittu keino on suorat tuet.
Näitä on käytetty muun muassa öljylämmityksessä luopumisessa ja sähköautojen lataamisen lisäämisessä taloyhtiöissä. Suorisetuissa haastavaa saattaa olla se, että kotitaloudelle jää kuitenkin itsellensä myös maksettavaa. Osassa tapauksissa kuitenkin nämä tulevat pitkällä aikajänteellä takaisin, esimerkiksi säästyneenä energiakuluina. Suorien tukien tehokkuudesta kertoo esimerkiksi se, että öljylämmityksen tukea haettiin ensimmäisenä vuonna 16 000 kappaletta. Suorienkin tukien haasteena on byrokratia ja tukien löydettävyys. Kaikilla ei välttämättä ole tietoa näistä tuista, ja tietoa pitäisi pystyä lisäämään, jotta kuluttajat löytävät ne ja niiden hakeminen onnistuu helposti. Yhtenä keinona on esitelty verojen alentamista. Tähänkin saattaa liittyä haasteita. Näitä on esimerkiksi nähty silloin, kun arvonlisäveroa on laskettu tai koronatestien arvonlisäverovelvollisuudesta luovuttiin. Nämä arvonlisäveron vähennykset eivät silloin siirtyneet suoraan kuluttajahintoihin, vaan jäivät jollekin toiselle portaalle. Verojen alentaminen vihreiltä ratkaisuilta voi olla hyvä keino, mutta tällöin pitää huolehtia, että se siirtyy kuluttajahintoihin täysimääräisenä. Osalle kuluttajista lainoitus voi toimia hyvin ja osalle ei. Lainoitus voi toimia silloin erinomaisesti, kun varaa muutoksiin on, mutta se vaatii vähän pidempää aikaväliä. Toisaalta taas, jos on kysymys vaikka köyhyysrajan alapuolella olevasta omakotitalosta ja lainasta ei selviydytä pitkässäkään ajassa, niin tällöin lainoitus ei ole vaihtoehto siirtyessä hiilineutraalimpiin vaihtoehtoihin. Lisäksi voitaisiin tarkastella muita lainsäädännön keinoja ja aukkoja taistelussa energiaköyhyyttä vastaan. Esimerkiksi sähkömarkkinalaissa varmistetaan jo sitä, että keneltäkään ei sähköt mene poikki kylminä kuukausina, jos lämmitys tapahtuu sähköllä. Lisää vastaavia keinoja olisi hyvä löytää. Energia-alan itsensä teettämän kyselyn mukaan kuluttajat kaipaavat selkeää ja puolueetonta informaatiota siitä, miten he voivat vaikuttaa omaan energiankulutukseensa. Yrityksillä on suuri rooli tämän tiedon tuottamisessa, mutta myös valtiolla tulisi olla tässä rooli tämmöisenä puolueettomana tiedon tuottajana. Lisää tietoa siis selkeästi kaivataan. Viestinnän haasteena on kuitenkin se, että viestintä usein tavoittaa juuri ne ihmiset, joilla on jo hyvät pohjatiedot tai edes jonkinlaiset pohjatiedot taikka valmiudet hankkia tietoa. Kysymykseksi siis jääkin, miten tavoitetaan ne ihmiset, joilla ei ole pohjatietoja eikä ehkä samanlaisia tiedonhankintatapoja. On myös huomattava se, että kuluttajat usein toimii hetkessä ja sen suurempaa ajattelematta, joten asennemuutostyötä varmasti tarvitsee tehdä.